And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running. We'll be right back.
Kari Puerto Banus. Ihan sairaan mahtava paikka. Mä oon vieläkin ihan täpinöissä. Varmaan jossain videossa mun käsikin tärisi, kun mä oon niin innoissaan näistä urheiluautoista. Täällä on ihan sika hienoja autoja. Tää on tämmönen Espanjan Monaco. Ihan käsittämätöntä. Ja nyt me saavuttiin tänne Malagaan. Mä unohdin eilen niin ilmoittaa, että me mennään sinne Puerto Banukseen ja niin edelleen, mutta tuskin se haittaa. Mutta tosiaan nyt me saavuttiin sitten tänne Malagaan. Ja katsoa nyt, mitä kaikkea tää lähti tähän. Mut hei, tämmönen oli tää matkavideo. Mä tiedän, tää loppuu vähän yhtäkkiä. Se johtuu siitä, että mä unohdin kuvaa lentoasemalla ja lentokoneessa ja kotiin paluun ja niin edelleen. Mut mä varmaan puhuin tässä matkavideossa ennätyksellisen vähän. Mä en tiedä, oliko se hyvä vai huono juttu. Sit mä en muuten myöskään tehnyt aloitusta tälle videolle. Mut hei, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin muista ihmeessä jättää peukku tälle videolle ja kommentoida jotain. Ja etenkin tilata kanavan. Sä pystyt myös seuraamaan mua Instagramissa nimellä robbe-yt. Ja sinne mä pistelen lähes päivittäin jotain. Kiitos kun katsoitte. Me nähdään ensi videon parissa. Moikka!